lasketaan stiikalla? Milloin lasketaan stiikalla vai lasketaanko stiikalla ollenkaan vai mitenkä se oli? Milloin lasketaan stiikalla? No ei sitten stiikalla pakko laskea vaikka housuissa, jos ei muuten uskalla, mutta ei siinä oo sillensä mitään, että tumput käteen tai no minkä nyt käteen ottaakaan ja näin. No niin, kato tallentaakin ja sille, niin no ei tästä nyt kyllä kuvausta näe mitään, mutta eihän se tarviskaan silleen. On muuten pimiä kuva. Halo ja tahalo, no ei tästä kyllä. Kukkuu. No ei väkis. Ei väkis. Ei. Osoittakaa sitä valloa tuohon. No helketti kun äsken näkyy tästä kuvasta niin jotta ja nyt ei näe niin ihan. Yökuvaa ei sitä pysty videossa laittamaan. No niin, nyt alkaa löytyä, no niin. Zoomia pikkusen ja... Selvällään voi. Voi paska kun tuli pimeästä. Miten tää pitäis saada lisää ei kun hitto tää valo on päin peristä, siinä. No minä pitää. Ai pörketi kun kuum. Tämä oli äsken näkyy tuo kaari ihan pirun hyvin. No niin näkyy kun meikä saa se siihen paikalle silloin alussa. Oota, älähän vielä. Joko. Puude ja spinna. Perkele kun tämä pitäisi saada silleen. Vie eteenpäin sitä saakeli. Elää hirveesti sekaattu kopas. Ei katsi. Ja se johto ei riitä, niin nyt se on. Riittää se kyllä. Oota, mä menen lähempää. Videofilmerina pyörii nyt jos silleen. No ei, miten tässä mukaan jotakin pyörii muuta kuin päkkärin taakse? Sitä minäkin mietin. Video pyörii siellä. Todei! Ei se tullut. Ei. Viveenä koko paska, mikäs tässä? Liveenä kokonaan. Sami. Sillä lailla lähikuva. No voi ihan perkele. No sitä samaa suvi. Hyvältä näyttää. Sillä lailla. Tuleeko sieltä joku? Hei. Varo, että saa kelekkaa päähän. Anna tulla vaan. No. No niin. Jumalauta, kun jos sä tulla. Kyllä. Sillä lailla. Et se Petri tulee. Näkyykö sieltä edes mitään? Jotakin. Kyllä sä äänestä kuulee. Ja silleen. Viisi varistaa ja silleen. Älä tuu edes. En oo tulossakaan ettei. Koljetteko nämä? Ei nyt voitti peloa aina. Kyllä. Joo, aina mä pistän huumeputkeen. Kato perkele, näkyy hyppää. Ja kuppa iskee. Ja silleen. Mi, anna tulla. Kaikki on hengissä. Hengissä on. Stiikalla ryssimisen MM-klippi. Nyt alkaa näkyä ja meininki on mitä mahtavia. Mäen kunnostusta ja sillä lailla ja näin. Tälleen. No niin, antaa tulla vaan jos sille. Kaikki on paikalla on ja sisällä on ja tallessa on ja muuallakin on ja hyppyrillä on perkele tulukee nyt joku. No niin, monoottajat sieltä tuloa yksi kerralla. Sillä lailla ja tällä lailla. No niin. No niin, ei oo into kun toista häpeältää, mutta antaa mennä vaan ja sille. No niin.
Otanko lähikuvaa sille, että no enpä uskalla ottaa, kun en saa tuota zoomia pois kuitenkin. Joo, zoomi on pois. Zoomi on... No niin, hyvät paukut ja silleen. Kuvaajakin oli vettä silmälle ja päälle ja muuta. No niin. SSK. Siistit saksalaiset kuolevat. No, tulee jo. Tuit! Siinä oli... No ja, Airi. Oli ja ei. Oli ja ei. Siinäpäs. Oli jotta ja jotta taas ei. Aina ei oo ja toisinaan taas ei. Ei. Kato tuota Saku. Ei se mihkä, kun se vaan könne. Ei tuu mitään. Kyllä se siinä vielä. Hakeja huom. Huomenna lisää mahdottomia paikkoja. Mahdottomien paikkojen ilta ja siltä. Siistien kuolemien ilta. SKI. Siistien 3 ilta. Iltapäivä. Uskaltaisiko sitä tulla? No eikö siinä sen verran mono oo, että... Monot. Ei sitten sillä lailla. Testasin perse. Lasku ominaisuus. No niin. Täällä on hankala tulee. Kyllä näkyy. Randomi yöntumo saakeli. Hirvi loikki. Hirve juoksee radalla. Ei ollut yhtä lähempänä. Kyllä näyttää hyvältä ja sille. Toivottavasti ette laskettu yli. Kameran kauhu heti KKK. Eikö KKH, eikö mitä? Sakukin mennä noin hilikulla siitä, niin voi. Eikä mennähän toi ihan reilusti. No niinhän se näyttää, mutta voi. Niinhän se näyttää ja niinhän se on. Anna tulla vaan. Tälleen huomenna sille. Anna tulla vaan. Hyvin meni. Ei mitään hätää. Meni se ruokasta ton päälle. No sehän siinä oli vähän tarkoitus. Nyt on niin kova kankunen, että tunnen itseni maailman parhaaksi rallikuskiksi. Down, stop, down, down, down. It's the rip sound. Ja fiilis on kadossa. Ja videosta tulee ihan perkeleen pitkään. Tämä on tietysti aivan ymmärrettävää. Tänään tälle ja huomenna tälle. Ja yli huomenna sille. Kyllä. Yli huomenna mietitään samalla. Katsotaan Yli huomenna ihan jotain muuta. Katsotaan sitä sitten yli huomenna. Kyllä. Eiköhän tässä hengistä. Eihän tästä elämästä kukaan hengisessä. Kun kusti polokko, niin posti kulukko. Postihan se kulukki, mutta minä en. Näinhän se on. Posti matkaa minä. Posti kussee minä en. On rankka ollut koko Itseään kusee. Itseään kusee ikinä. Sillä lailla. Ja ei kun pönöttä jälissä kaudella. Pönöttäkäämme yhdessä saa. Kyllä lähtee.